Tervetuloa seuraamaan Sales Directors Clubia. Päivän aihe on semmoinen, mitä lähes kaikki myyntijohtajat haluaisi ja kovasti yrittää saada aikaiseksi, mutta ei ole helppo aihe onnistua. Haasteen tekee se, että nyt tämä aihe on semmoinen, että tätä sä et voi ostaa rahalla, vaan sun pitää tämä itse tehdä. Eli tänään puhutaan voittavan myyntikulttuurin rakentamisesta. Sehän on siis paljon semmoisia asioita, jotka liittyy ihmisten ajatteluun, suhtautumiseen. Se on sitä, että miten hyvin sä saat sen oman porukan menemään kohti uutta, oppimaan, kehittymään. Miten ratkaisukeskeistä se porukka on. Ja millä tavalla ajatellaan voittavan myyntikulttuurin äärellä. Ja sitten vaikeus tulee siinä, että se ei riitä, että miten ajatellaan, vaan miten se siirtyy käytännön tekemiseksi. Ja tästä aiheesta tänään vieraana on ammattijohtaja Timo Sarpalinna. Tervetuloa. Kiitoksia kutsusta. Hienoa, kun olet täällä. Pakko sanoa muutama sana taustalle porukalle, että tietävät, kuka on Timo. Niin me ollaan varmaan 10 vuotta tunnettu Kyllä. tässä ja sulla on vahva ICT-alan tausta. Kun eka kerran tavattiin, niin sä teit töitä DNAlla. Just näin. Olit siellä myyntijohtajana ja sitten sen jälkeen vaihoit DNAhan näihin vähän pienempään ICT-taloon, missä olit myyntijohtaja ja toimitusjohtaja. Ja Kyllä. Nyt tämmöinen pieni hengähdystauko pois, ehkä sillä tavalla pois työelämästä, sapattia vähän vietät. Mutta sen verran tiedät, että et sä nyt ihan malttanut olla vaan paikallas, vaan oot Snoopy-nimisen yrityksen hallituksessa sit sparraamassa sitä porukkaa. Kyllä. No. Miten menee? Kiitos hyvin, ei tässä mitään. Kesä meni vauhdikkaasti ja pidin lähinnä huolta itsestäni tietysti. Ja kieltämättä kaipaa kyllä kentälle, kun ajattelee, mitä toi viimeinen kulunut vuosi oli jo koronakin takia. Niin nämä on aina mukavia, kun pääsee ihmisiä tapaamaan. Se on just näin. Ja ei oikein voi onnistua rakentamaan voittavaa myyntikulttuuria, jos ei pidä itsestään huolta. Niin, joo, just niin toi on hyvä teema. Mutta mä tiedän, kun me tunnetaan ja tiedän sun ajattelua ja näistä aiheista, niin sä oot tehnyt paljon töitä tämän eteen. Kyllä. Ja mä ajattelin, että keskustellaan aiheesta ja sitten katsojat, niin kuin tämän ohjelman tarkoitus onkin, niin vähän valotetaan taas sitä myyntijohtajan salaista verhoa, että mitä siellä tapahtuu, minkälaista on se myyntijohtajahomma. Kurkataan vähän nyt sinne ICT-alalle ja sitten käydään läpi niitä keinoja, että no miten voittavaa myyntikulttuuria voi rakentaa. Niin ajattelin tämmöisellä lähteä liikkeelle, että kerro vaikka sun suhteesta tähän niin kuin voittavan myyntikulttuuriin tai yleensäkin siihen, niin miten tärkeä asia se on, mitä se merkitsee ja mitä se sulle tarkoittaa? No, sillähän on iso merkitys siinä on arjessa, jos ajatellaan sitä koko tiimiä ja sitä onnistumista, niin en mä itse koe, että millään muulla tavalla siihen pääsisi oikomaan. Eli jos ajattelee, että sulla on tiimissä kuitenkin jäsenenä, sulla on siinä useampi myynti-ihminen, persona, nimenomaan persona, että siellä on kaiken näköistä hahmoa ja niiden hahmojen kanssa sitten ne viikot on vähintäänkin jännittäviä välillä. Niin kuin kuvitella, että ollaan juteltu asioista ja sitten on tietysti se itse siinä johtajana, tiimin vetäjänä, niin kyllä niin kuin se mun mielestä pitää ymmärtää se kokonaisuus siinä mielessä, että pakon kauttahan mikään ei synny. Eli totta kai kun siellä haetaan uusia jäseniä tai nykyisten kanssa toimitaan, niin sä tunnet jokaisen sielu, mikä siellä on, ja pyrit löytämään niistä jokaisesta ihmisestä sen näkymättömän napin, mitä sä voit painaa, että se syttyy ja sykkii ja menee täysillä eteenpäin. Ja siinähän sitten, kun on niitä pitkälle toistasta myyjää nähnyt, niin kyllä nähnyt kaikennäköistä ihmistä. Ja mitä isompi tiimi, niin sitten tämä voittava kulttuuri, niin kun rakentaminen tietyllä tavalla muuttuu aina haastavammaksi. Mm. Koska sitten jokaisen yksilön se sijoittuminen, se tiimi vaatii omaa aikansa. Mutta kyllä mun mielestä yksi merkittävä tekijäasia, että kaikilla on semmoinen hyvä can-do-asenne ja sitten mennään eteenpäin siinä. Että halutaan oikeasti voittaa, halutaan oikeasti niin kuin tehdä itselle myös tulevaisuutta. Ja aika monestihan mä myyjälle sanonkin, kun puhutaan siitä tekemisestä ja muuta, niin muistuttaa, että hän on oma itsensä brändi siinä kuitenkin kohtaamisessa kaikkien ihmisten kanssa. Eli,
Eli se mun mielestä se ei muutu mihinkään, se ihminen siinä, tai jotkut yrittää muuttaa tietysti sitä, kun ajattelee, että sä menet asiakkaalle, jos sä yrität tavallaan feikata sen sun normiroolin, niin kyllähän se aika raskasta on ja ei sieltä tuloksia tule. Se oma itsensä oleminen siinä, niin kyllä ne yksilöt mun mielestä on se parhaus siinä, että kun on erilaisia ihmisiä. Miten no kun puhut näistä erilaisista ihmisistä ja niiden ihmisten tuntemisesta, niin kuin monesti myyntijohtajien kanssa jutellaan, että pitäisikö kaikkia johtaa samalla tavalla, pitäisikö johtaa eri tavalla, ja sitten vielä erikseen toi, että kuinka hyvin pitäisi tuntea myyntijohtajan omat ihmiset, siis työajan ulkopuolellakin? No, tuo on hyvä kysymys, eli mun mielestä se, jos lähdetään nyt viimeisestä, minkä kysyit, niin en mä nyt näkisi, että sun tarvii nyt ihan sitä siviiliä välttämättä sotkea siinä. Mulla on itse käynyt niin hyvin, että sieltä on tullut erittäin hyviä ystävyyksiä ja ollaan pidetty yhtä ja niin edelleen. Jälkikäteenkin, kun on tietysti työelämät vie ihmisiä eri paikkoihin ja elämä muutenkin, niin se on vaan plussa siihen. Mutta sitten jos ajattelee sitä niin kuin muuten niin kun sitä tiimiä sen kanssa elät siinä, niin kyllähän sun pitää se heidän elämän tilanne ja ajatusmaailma ja muu tuntee siinä mielessä hyvin, että sä pystyt toimimaan heidän kanssa, koska siellähän, kun mun mielestä taas työelämää ja siviilielämää, ne on niin miksaantunut yhteen, että sä et oikein voi sulkea sitä pois. Et joskus kuuluu niin hulluja sanontoja, että eihän siviilielämä voi häiritä työelämää, se on ihan älytöntä huttua mun mielestä. Et kyllä ne vaikuttaa siellä ja pitää tietyllä tavalla olla koko ajan herkkänä siinä esimiehen sitten, että mitä siinä tapahtuu. Ja siitä tulee taas se sitten, että kyllä jokaista johdetaan tai mä puhun mieluummin valmennetaan eri tavalla kuin sitten, että jokaiselle on sama. Mikä ero johtaminen ja valmentaminen sun ajatusmaailmassa? No valmentaminen on enemmänkin se, että mä näen sen, jos puhutaan nyt vaikka urheilusta, koska itse sielläkin ollut valmentajana, niin sä valmennat sitä yksilöä tekemään parhaan siinä. Ja sä oot kuitenkin sitten siinä johtavassa asemassa. Mm. Eli mä näkisin, että johtaja on valmentaja ja valmentaja on johtaja. Ei siinä hirveätä eroa mun mielestä. Ei niin, kyllä. Ajattelin vaan tarttua kiinni, kun joo. Varmaan ihmiset miettii, että no mikähän se on se ote. Ja mun mielestä mä oon samaa mieltä, jaan sen. Kyllä. Että se hyvä johtaminen on hyvin lähellä niin kuin hyvää valmentamista. Kyllä. Koska mehän autetaan, meidän tehtävä auttaa ne ihmiset eteenpäin. Joo. Eli ehkä se johtamisen niin kuin, sanan merkitys tulee vasta sitten, kun ollaan siellä, koska se on lähellä kriisiä tai kriisissä, koska silloinhan, kun silloin sanotaan ja voisiko sanoa viedä asiat eteenpäin, niin eihän niistä hirveästi keskustella. Että sitten toimitaan, että se on sitä, voisiko sanoa juoksuhautameininkiä sitten, että mennään sinne, minne näytetään. Mutta sitten taas siinä arjessa, kun haetaan vaikka myyntikohtaamisessa, niin parhaat käytäntöön, niin sehän on ihan valmentamista, ihan suoraan valmentamista. Hei, palataan tähän niin kuin voittava myyntikulttuuri. Mä olen itse havainnut, että sanotaanko viimeisen 7-8 vuoden aikana, niin tämä on noussut koko ajan enemmän esille, että tosi moni myyntijohtaja haluaa rakentaa. Ne niin kuin sanoo, että hei, mä keskityn nyt siihen, että me saadaan meille voittava myyntikulttuuri tai Suomen paras myyntitiimi tai jollain eri sanoilla sitä samaa asiaa. Niin mitä sun ajatuksia on siitä, että no mikä sen merkitys on, että minkälainen kulttuuri se on, että onko se voittava vai ei voittava? Voi olla, että tämä on nyt ihan itsestäänselvä kysymys, mutta vähän ajattelua sen ympärillä, että mikä on sen kulttuurin merkitys? No iso, ehdottomasti, eikä se mun mielestä ole ihan itsestäänselvyys se kysymys. Että kyllä aika moni saattaa ikävä kyllä ajatella sitten, ja se on heidän ajatuksensa, että se on niin kuin numeroiden kautta enemmän pelaamista. Mutta kyllä mä näen, että mikään tulos ei tule ilman yksilön sitä huippusuoritusta, ja se on johtamisen yksi isoimpia haasteita aina, että sä löydät jokaisesta se huippusuorituksen ja mun mielestä se pitää hyväksyä, että se ei tule aina. Ja joskus se on tosi vaikea löytää, sinänsä hyvä toi kysymys, kun ajattelee, että se on hyvin monisäikeinen ja mä oon itse ajatellut sen, että kuitenkin toi valmentaminen kautta johtaminen, se on tietynlainen parisuhde myös siinä, että sun pitää yrittää
rakentaa mahdollisimman hyvä luottamus siinä molemmin puolin. Eli, eli se luottamus ei synny silleen, että nyt istutaan Marko tähän, meillä on luottamus kesken syntynyt. Vaan mekin ollaan 10 vuotta tunnettu, niin siinähän se on kasvanut sitten aikaan myöten molemmin puoli. Kyllä. Oppii tunteen paremmin toisen ja testataan vaikeissa tilanteissa. Ja, miten sitten semmoinen, mitä pohdin, että jopa näitä siis kerroin sun työuraa, mutta sulla on aikaisemmin erilaista softa ja arkkitehtuuritaustaa, niin onko ollut semmoisia organisaatioita, joissa olet ollut mukana sun työuralla, jos on tuntunut, että täällä ei ehkä olekaan voittava kulttuuri? Joo, kyllä ikävä kyllä ollut ja ehkä niistä sitten on matka jatkunut eteenpäin. Että, joo. Mutta sieltä kaikesta löytyy aina jotain hyvää ja mä oon itse ajatellut sen aina silleen, että sitten jos toteaa sen, että ei tämä ole mun juttu, niin kyllä siinä pitäisi kuunnella sitä sydäntä sitten ja sitä omaa ajatusta, mutta mä oon ollut väliin vähän huono siinä asiassa, että mä jää kitkuttaa sitten siihen. Ja pitäisi mennä eteenpäin. Joo, pitäisi ilman muuta mennä eteenpäin, mutta kyllä mä sanoisin, että tuossa niin kuin omankin itsensä valmentamisen osalta siinä, että tuossa kun sain opiskella DNA-aikana, mikä oli hieno homma, niin MBA-kurssi siinä sitten kävi, niin siellä oli muun muassa sitä psyykkistä valmentamista kautta ajattelua sitten siellä, niin kyllä siellä oppi niin kuin sitä oma itsensä, voisiko sanoa reflektointia ja ymmärsi sen, että ihmiset tietyllä tavalla auditoi sua koko ajan ja mä jopa pyysin sitä tekemään, että auditoikaa, että miten mä käyttänyt, miltä mä näytän ja miltä mä maistun ja tunnun siinä, niin se on hämmästyttävää ja välillä vähän miten mä sanoisin, musertavaa se palaute, mitä se tuli, mutta toisaalta se rakentaa sitä eteenpäin sitten, että sä tajuut, että ihminen, joka tulee vaikka maanantaiaamu palaveri 8 jo valmiiksi, voisiko sanoa kiukkusena, niin kyllä sä pilaa täkki siinä 10 muun ihmisen viikon nimimerkillä kokemusta on. Kyllä. Väitän, että tästä eteenpäin tämän kulttuurin merkitys ja sen, että senhän pitää olla sekä myös niin kuin tuloksekasta, kyllä, että sen pitää olla paikka, missä ihmiset saa enemmän kuin menettää. Sieltä pitäisi tulla hyvää energiaa, hyvää fiilistä. Tänne on kiva olla, niin mä luulen, että tulevat työntekijät arvottaa tämän entistä korkeammalle. Joo, jos mennään vaikka sun työura alkuun ja siihen, ketkä tulee nyt työelämään, niin tähän on pakko. Ja sen takia varmaan tämä on myös herätty, että on pakko panostaa, jos me aiotaan rekrytoida jatkossakin meille parhaat tekijät. Joo, se on ihan selvä. Ja kyllä itse silloin nuorena aloittelevana, koska noin johtajana, kun valmennushommia aloittelin, niin jotenkin tuntui, että se äänen voimakkuus oli ainoa elementti, millä sitä hommaa hoidetaan. Mutta aika nopeasti rupesin sitten ymmärtää, että siinä mielessä oli niin kuin lajikohtaisia hyviä valmennuskursseja, mitä tuli käytyä kaikki, niin rupesin ymmärtää se, että kyllä se ihminen liikkuu huomattavasti paremmin, se, että löydetään se yhteinen juttu siinä. Niin, siis tuolla äänenvoimakkuuden nostamisella saat kyllä ihmisen kädet ja jalat liikkeelle. Joo, mutta se on niin vähäistä, mitä sitä pitää oikeasti käyttää. Niin, mutta kyllähän paremmin jo, mitä monesti kuvaillaan voittavaa kulttuuria tai se, että miten ihmisiä pitäisi johtaa, niin sitten kädet ja jalat liikkuu, niin saa vähän tehoja. Mutta se, että saat sen ihmisen sydämen ja niin kuin ajattelun mukaan, sitten alkaa tulla. Ja se ihmisethän kokee siinä, että tässä on hyvä olla. Kyllä, ja kyllä. Nykypäivän työnhakijat niin hakee sitä hyvää kulttuuria siitä, eli siellä on tietyt elementit, nehän mun mielestä painottuu toisilla eri tavalla, että et kun ihmisillä se vapaa-ajan merkityskin on kasvanut ja se ei ole yhtään huono asia, mutta sitten pitäisi tasapainolla sitten sen, että jos haluaa tiettyjä, voisiko sanoa semmoisia maallisia elementtejä, niin sittenhän pitäisi tehdä töitäkin sen eteen. Mutta kyllä jos rupeaa rakentaa, niin mun mielestä hyvä edellytys on sille se, että se luottamuksen kulttuuri näkyy siinä. Että kun sulla on pesti, niin mä luotan suhun. Ja sen luottamuksen pohjalla mun mielestä pitää olla semmoinen hyvä, voisiko sanoa isällinen tämmöinen rajaton rakkautta tyyppi, eli on selkeät tavoitteet, selkeät toimintamallit siellä organisaatiossa, eli voisi puhua vaikka jos ottaa kiekkotermeillä niin puolustusväpelaamisesta, että eihän siellä hirveästi ole kyllä, mutta sitten kun mennään siitä eteenpäin, päästään sinne asiakkaalle kautta hyökkäämään, niin sitä se luovuus alkaa kukoistaa enemmän niin semmoista itse pyrkinyt koko ajan rakentaa
Et kun sä hoidat hommas, niin sulla on se oma tapa tehdä sitä, kunhan niin kun pysytään sillä tavalla samassa pelisuunnitelmassa, koska siellä on paljon muitakin ihmisiä. Kyllä. Ja se niin kun hirveä säätäminen ja soutaminen ei sitten auta sitä, jos kaikki tekee vähän omalla tavallaan. Et... Niin ja se myynti on kuitenkin tiimityötä ja mä mietin sitä, että kuvaile vähän, että minkälaista on tämmöinen myyntijohtajan työ ICT-alalla. Mikä siihen on ominaista, kun tässä eri jaksoissa meillä on ollut eri vieraita eri toimialoilta, niin minkälaista on ICT-alan myyjän tai myyntijohtaja? No mun mielestä yksi iso merkittävä tekijä on se, että alahan tai alalla olevat palvelutuotteet kehittyy hirveät vauhtia. Eli siinähän myyjänä tosi hankala pysyy, olisiko sanoa tämmöisen nippelimasterina sitten, että ymmärtäisi joka ikisen palikan siellä. Ja mä oon itse koittanut enemmän ja halunnutkin viedä sitä myyntitiimiä siihen, että mietitään sitä arvoa, mitä voidaan tuottaa sinne asiakkaalle ja myydään sitä arvoa sen liiketoiminnan tueksi ja sen päättäjän arjen helpottamiseksi, niin se on kyllä ollut onnistunut siinä mielessä, että myyjän ei tarvitse takertua siihen tekniseen osaamiseen niin rajusti, vaan sitten sen myyntiorgaanin taustalla on hyvä olla sitten erittäin vahva asiantuntijaorgaani. Ja se on ehkä se mun kokemuksen mukaan, ehkä mä nyt oon ollut liian kauan IT-alalla tällä hetkellä, mutta tietysti tuossa Nubin kautta on päässyt tutustumaan sivusta muihinkin organisaatioihin, niin kyllä se jollain tavalla niin kuin joka paikassa vähän heijastuu, että se semmoinen, että turha opiskella hirveän syvälle alaa, joka vaihtuu, niin kuin voi sanoa, että seuraavan aamuna on taas jotain ihan uutta kehissä. Niin. Joo. Et ymmärrät sen kokonaisuuden, että jos sulla on tuossa yksi kokonaisuus, niin miten tämä kokonaisuus tuo sulle sen avun siihen organisaatioon. Et kuitenkin jokainen tekninen ratkaisu sisältää hirveästi sitä nippelidataa siellä. Ja reistattu mua itse edes niin paljon kiinnostanut. Eikä se liian pitkälle pian mennä. Mun mielestä tuo arvon tuottaminen on ihan keskeistä. Ja se syy, minkä takia myyjiä tavataan, on, että niiltä saa ideoita ja näkemyksiä. Just näin. Riittävä ymmärrys pitää olla omista tuotteista palveluista, että tietää, että tuon asiakkaan maailmaan ne menee noihin. Just näin. Mutta otetaan tämmöinen konkreettinen esimerkki, kun mä tiedän, että sulla on ollut työuralla vaiheita, että sä oot lähtenyt rakentamaan sitä kulttuuria. Tämmöinen hyvin klassinen, mitä moni myyntijohtaja miettii, että on vähän reaktiivinen myyntikulttuuri. Ja pitäisi kääntää, että meidän pitää olla lähempänä asiakkaita, proaktiivisempia, aloitteellisempia. Niin miten tämmöistä, mitä sun vinkkejä, että miten tämmöistä kulttuurin muutosta voisi lähteä tekemään? No tietysti mä oon itse tuossa historiassa tehnyt esimerkiksi, jos tulee uuteen paikkaan, niin ihan simppeli ajankäyttökysymyksen myynnille. Sehän on, jos ajattelee sitä myyjän arkea, niin ikävä kyllä siellä hukkuu kaiken näköisen oheistekemiseen sitä hommaa. Ja sitten siellä alkaa tulla niitä tekosyitä kaiken näköisiä, mitkä sitten välillä vähän naurattaakin suoraan sanottuna, mutta pitäisi ajatella koko ajan mun ajatusmaailman mukaan ainakin se niin, että myyjä voi keskittyä siihen, mihin hänet on palkattu, eli myymiseen. Ja mahdollisimman paljon helpottaa sitä. Ja yksi suurin elementti on siinä, että jos vauhditetaan myyntiä, on se, että kohtaamisia tarpeeksi. No, sulle hyvin tuttu asia. Tätä kuulee lähes jokaisen myyntijohtajan suusta, että liian vähän kohtaamisia, varsinkaan uusien potentiaalisia asiakkaiden kanssa. Just näin, ja tuossa missä olen mukana hallituksessa tässä Nubissa, niin ihan sama kuuluu sieltä kentältä. Ja mä oon aina ajatellut sen, että jos ajattelee sitä kohtaamisten niin kuin nykypäivänä, kun on vaikea saada ihmisiä rauhoittua siihen, niin sulla on tärkeää se, että sä oot tehokas siinä kohtaamisten järjestämisessä, että sulla on houkutteleva ja tarpeeksi kiinnostava viesti totta kai. Niin kyllähän se myyjän aika loppuu armotta siinä. Ja sen takia itse on tottunut siinä, että siinä käytetään yleensä ulkopuoliskumppania, koska karkeimmillaan se voi olla yhden päivän hukattu työ ilman tuloksia viikossa. Niin sillä pääsee. Se on jo niin kuin iso juttu. Tuossa edellispaikassa, niin ei mun tietysti ole lukuja, mutta on jäänyt mieleen jotenkin semmoinen, että asiakaskohtaamisessa kasvoi 160%, kun päästiin liikkeelle. Eli kyllä, tämä ruvettiin sun kanssa tekemään yhteistyötä silloin. Niin, no, eli sä vivutat
sen kulttuurin, koska se kulttuurihan muuttuu, kun ihmisten ajattelu muuttuu. Mutta ihmisten ajattelu muuttuu nopeammin, jos pystytään muuttamaan sitä tekemistä, koska silloin ruvetaan näkemään, että no ei tämä ollutkaan niin paha. Kyllä mä pystynkin tekemään tätä vaihetta. Niin sä vivutat sitä sillä, että sä käytät kumppaneita. Joo. Ja luurityöhän on aina myyjien ehkä yksi pahimpia semmoisia tietotava kompastuskiviä. Niin. Myönnän, että mäkin olen joskus sitten ollut se, että kyllä se itse hoidetaan ja nyt mennään ja eikä mitään muuta, mutta mä oon siinäkin viisastunut, eli mä oon katsonut sen hyödyn siinä ajan käytössä ja sitten sen ihmisen, voisiko sanoa henkisen tuska polun helpottamiseksi siinä, kun ei se mitään mukavaa, että jos sä nostat luuria ja tulee koko ajan pataa siellä ihan huolella, niin eihän se mitään järkeä siinä. Ei, ja sitten tällä hetkellä itse asiassa, kun me tehdään paljon kylmäsoittamista, niin keskimäärin se menee sinne 2,5 ja 3 tunnin väliin, mitä pitää tehdä ammattisoittaja, joka soittaa yli 20 kertaa tunnissa ulospäin. Ja yksi tapaaminen. Niin, ja sitten joka toinen keskustelu johtaa tapaamiseen. Mutta se, että jos otat 25 soittoa, että saat yhden johtajan kiinni. Ja saat järkevää keskustelua aikaisemmin. Sitten sun pitää onnistua. Ja sitten sanoo silti, että ei, ja joka toinen sanoo kyllä. Niin. Onhan tämän, kyllähän se aika helppoa laskea, että jos 2,5 tuntia menee aikaa ja tekeekö omat myyjät edes sen ja mikä on se vaihtoehtoiskustannus. Joo. Ja kuinka kallista on, jos yksi kohtaa menee jää saamatta. Joo, se on just näin ja tuossa mä en ole sitten kuitenkaan myyjiä halunnut päästä helpolla. Eli sitten mun niin kuin henkilökohtainen näkemys, että kyllä jokaisen myyjän pitäisi pystyä tuottaa itse se prospektilista, eli mihin haluan mennä. Kyllä. Ja että se sopii tietysti siihen organisaation tavoitteisiin ja koko setti yleisesti, niin sen kun myyjä hoitaa ja sitten sovitaan kumppanin kanssa se, että miten edetään, tiedotaan ne speakit ynnä muut, mutta kyllä mä oon itse halunnut sitten olla myös auttamassa sitä puhelinmyynti onnistuu, eli myös valmentaa siellä. Kyllä. Eli kertoo, että no jos ajattelee meidän palvelumyyntiin, niin onhan se aika monisäikeinen, niin suuri osa edes ymmärrä, että miten se voi puhua auki, niin kun sitä käytiin läpi, niin muistan, että tulokset tuli parhaimmillaan silleen, että joka toinen puhelu tosiaan johti tapaamiseen ja niitä tapaamisia tuli per myyjä 3-5 viikossa uusia. Ja sitten niistä alkaa se sykli, että tulee niinku sitä uutta kiertoa, niin kyllä täällä päästiin semmoiseen noin 100-120 kohtaamiseen vuodessa per myyjä uusia ja sitten kohtaamisia yhteensä noin 250. Eli silloin myyjä tekee oikeita asioita. Kyllä. Eli tässä nyt se vinkki, jos tuosta kiteyttää, niin kun lähdetään muuttamaan semmoista reaktiivista myyntikulttuuria siihen, että siellä olisi aktiivista, vahvaa myynnin tekemistä, asiakasfokus, niin pitää saada ensin käyntiin se, että myyjillä on kalenterissa kohtaamisia ja sitä voi vivuttaa vaikka kumppanin kautta. Kyllä. Mitä tapahtui sen jälkeen, kun myyjät rupesi, kun sä katot niitä myyjiä, kun ne rupesi käymään niissä uusissa kohtaamissa? Alkuhan se varmaan jännitti. Tulee erilaisia johtajia ja mä menen tapaamaan ja aika paljon työtä ja pitää valmistautua ja kaikki muu. Niin miten kuvailisit sitä, mitä tapahtui niissä ihmisissä? Kyllähän se silmät kirkastuu saman tien ja hymy tulee takasuulille. Kun ne tietää, että maanantaamu ei tarvitse tarttua luuriin nimenomaan siihen kylmäsoittoon. Niin. Kyllähän kaikki myyjät hoitaa yleensä itselleen sen jatkotapaamisen ja muuta, ettei hän siinä mitään. Mutta se, että tuut aamulla myyntipalaveriin ja kun itse aina katson eteenpäin, eli mitä tapahtuu nyt tällä viikolla, mitä tapahtuu ensi viikolla ja mitä tapahtuu koko kuukauden aikana ja miltä näyttää seuraava kuukausi, niin huomasin, että ne on paljon rennompia. Joo. Kun se, että ne tulee, että ensi viikolla ei saanut mitään aikaiseksi ja kalenteri huutaa tyhjyyttä ja myyntijohtaja tuijottaa kyllä kylmäävillä silmillä siellä toisella puolella pöytää, niin mä sitten huomasin, että mä olin itsekin paljon rennompi sen jälkeen. Ja sitten totta kai siitä syntyy kuluja ja nehän tulee sitten aina niin kuin takasmaksuun sieltä positiivisessa mielessä siellä edessä, niin kyllä me päästiin plussan puolelle siinä hommassa. Jollain tavalla mä kuulen tässä, että se organisaatio tuommoinen, se pitää herättää henki ja se herää tekemisen kautta. Joo, kyllä se ei se millään muulla tavalla herää. Niin. Kyllä myyjä on kuitenkin syntynyt siihen, että se on kentällä. Oi, ja myynti on niin fiilislaji. Kyllä. Mun on pakko ottaa yksi esimerkki. Mä kaivoin arkistoista yhden kuvan. Okei. Okay. Me oltiin ja tehtiin sun kanssa useampaankin otteeseen yhteisiä soittopäiviä. Tällainen, muistat,
Superbooking, soittopäivä, sun kuva on tuolla ja mä oon tossa. Tämä oli sun idea. Sun idea oli sitten, että jos Marko tehdään tämmöinen yhteinen soittopäivä, niin pitää laittaa itsemme peliä, sen pitää olla hauskaa. Tämä oli sun ehto, että saadaan järjestää. No. Niin oltiin sitten meidän vanhalla toimistolla ja pukeuduttiin joulupukkiasuihin ja hankittiin alkuun valmennusta siinä porukalla ja sitten ruvettiin soittamaan teidän tiimiä, meidän tiimiä. Siellä on styroksia lattialla, piti olla jouluteema. Mä en tiedä, oliko sitä joku pikkujoulutten jälkeen vai? Kyllä siinä pikkasen rentouduttiin, jos näin voi sanoa. Ja ajattelen nyt, kun me on sovittu yli 100 tapaamista, mikä niiden arvo on? Kun keskimäärin jokaisen sovitun arvo, tapaamisen arvo on siis yli 1 000 euroa. Mm-hmm. Entä äkkiä 100 tonnia, mitä me tehtiin tämän päivän aikana tulevaisuudessa kotiutuvaksi? Joo, ei sitä ollut riittääkään. Että siinä, niin. Siinä niitä myyntimahdollisuuksia tuli heti se 100 suoraan niin. Sanottuna, koska käytännössä silloin ne, mihin olisiko sanoa, se kohtaaminen järjestettiin, niin kyllä se lähes 100% jätetään sitten se ehdotus. Niin. Ja se on aina sitten se hengittävä myyntimahdollisuus siellä ja se tarjoushan elää ja muuttuu, mitä nyt tekee. Mutta se viedään siinä mun ajattelumallin mukana, että kun on se kohtaaminen ja kun puhelimesta lähtee kaikki. Eli sun pitää siinä saada se jo, asiakas kiinnostuu. Ja sitten kun sä menet sinne paikalle, niin sunhan on syytä laittaa liitte Petre siellä. Eli koko ajan mennä pikkasen ylöspäin. Ja sitten kun siinä onnistuu, niin sitten me ollaankin äkkiä keskustelemassa siitä, että minkälainen ratkaisu toimitetaan. Mm. Ja jos ajattelee nyt vaikka tuossa sanoa, että 100 käyntiä ja keskimäärin jokaisen kaupan keskiarvo, otetaan vaikka jos on 10 000 silloin, jokainen osaa laskea mitä se on ja kyllä. Jokaisen jätetään tarjous ja lyhyellä ajalla siitä 30% kotiutetaan, niin se oli ihan, oli pieni pisara meressä se investointi, mikä oli, mutta kukaanhan ei pysty laskemaan sitä niin kuin henkistä pääomaa, mikä syntyi siitä fiiliksestä. Meinasin just sanoa, että kaikkein arvokkain oli se, että mun mielestä on vaan erittäin hyvä esimerkki siitä, että miten sitä kulttuuria rakennetaan. Joo. Sitä rakennetaan joka päivä. Kyllä. Omalla tekemisellä, omalla johtamisella, valmentamisella. Ja siihen liittyy niin kuin tietysti kovat tavoitteet, iso määrä. Että kyllä siinä myyjät töitä on tehnyt, kun tiedän, keitä olet johtanut, niin kyllä ne töitä on tehnyt. Mutta sitten samaan aikaan siellä pidetään huolta tunnelmasta, ihmiset voi hyvin, hyviä kohtaamisia autetaan. Niin tämä jäi mieleen, kaivettiin tuommoinen arkistoista. Tämä on hieno kuva ja tästä on pakko sanoa, että tässä oli semmoinen vaihe silloin talossa menossa, että tiimejä vähän yhdistyi ja mulle tuli uusia tiimiläisiä, että siinä myös haettiin sit sitä, että kaikki pääsee yhteen, koska me oltu kohdattu ja oli hauska, meillä oli tuolla organisaatiossa oli assistentteja, niin hekin oli mukana siellä niin oli, ja siitä saatiin tosi mukava tapahtuma. Joo, se ei ollut vaan myyjät. Ei, he pääsivät näkemään sitä arkea ja he kyllä tuli se muun mielestä palaute silloin, että he nyt näkevät niin tosissaan, että mitä tämä on. Voisin näinkin tehdä. Joo, tämä oli hieno ja mehän tehtiin tästä toinen versio toisen organisaation kanssa. Kyllä, pitää pitää niitä hyviä työkaluja, malleja toista. Mennään sitten vielä, mä mietin, että miten pääsi siihen kiinni siihen arkeen, kun joku kuitenkin myyntijohtajakin katsoo ja miettii, että no miten tehdä ja mitä mun kannattaa tehdä. Niin kerro sulta, saa ainakin yksi esimerkki, niin miten sä johdat myyjää? Ota joku esimerkki, että minkä tyylistä on olla sun johdettavana, että mitä sä vaadit, mitä tapahtuu, koska se on pienoiskoossa sitä myyntikulttuuria. No tärkeää on se, että on hyvin selkeästi tehty henkilölle selväksi, että mitä häneltä odotetaan ja mitkä on ne, voisiko sanoa, tavoitteelliset rajat siellä. Ja tavoitteita ei kannata asettaa semmoiseksi, että ei niitä koskaan saa kiinni. On ikävä kyllä sitäkin tehnyt ja sitäkin nähnyt ja oppinut siitä ja saanut sitten hyvää niin kuin tulevaisuutta varten siinä. Että kyllä mun ajatusmaailman mukaan, jos me se kiteytetään vielä, niin jos se tavoite on saavutettavissa kohtuullisella työllä, niin kyllä ne ylitetään rajusti, koska se on jännä efekti se ihmiselle, kun se saavuttaa sen, mitä odotetaan. Ja niin se motivoi. Niin, haluaa sanoa vähän enemmän siitä taas lisää. Mutta se arki yleensä, niin tosiaan kun henkilö tietää, mitä hänet odotetaan, ja sitten hänellä on lupa niin kuin odottaa multa aika paljon, eli saada se tuki ja turva ja sitten tietty vaatimustaso totta kai.
ja en siitä halua tietenkään tinkiä, koska tulosta ollaan tekemässä, niin arkihan on oikeastaan sellaista, että maanantain kun on palaveri, niin en mä odota mitään muuta myyntihenkilöiltä kuin sen, että kalenterit on kunnossa ja se on tietysti kumppaneiden kanssa autettu. Myyntimahdollisuudet on, voisiko sanoa, eläviä. Sehän on semmoinen jännä efekti, että tiedätkö, tuommoinen sittisonti aina pyörittää semmoista palloa, niin se kasvaa yleensä ja sitten siellä sisällä on semmoinen yksi pieni mehukas keissi vaan, niin perataan ne kaikki turha pois siitä ja käsitellään niitä, jotka oikeasti on menossa eteenpäin, koska sitten se keskustelu on semmoista, että se henkilö itsekin tajuu, että onko hänellä jotain vai eikä hänellä ole, ja hän rakentaa sitä paremmaksi. Ja se on omassa tavassa toimii, niin osoittautunut silleen hyväksi, että niitä tuloksia rupeaa tulemaan ja se ennustaminen on paljon helpompaa, kun sulla on, voisiko sanoa, elävää kantaa siinä, kuin se, että sä pyörittelet vaan sitä niin sanottu wannabe-kantaa, että mä toivon, että nämä tulee. No sitten jos siinä arjessa tulee kuulusteltu aina, että nyt kun kysyt, että mitäs tämä keissi etenee, niin myyjä saattaa sitten pyrskäyttää suusta, että mulla on hyvä fiilis tämä tulemaan, että okei, hieno homma, miksi se asiakas ostaa? Kyllä. Että pitää löytyä joku kuitenkin kulma siihen, niin se on yksi asia. Ja meillä on kuitenkin ne myyntitavoitteet siellä, niin tämä jo on johdannainen siihen, että sulla on järkevä kanta. Niin silloin on mahdollisuus päästä. Ja sitten kun myyjähän luo se joka viikko sen ennusteet, mitä hän tulee saavuttamaan ja tai mitä hän tavoittelee siinä ja missä on sitten haastavat tilanteet. Ja koko tiimi yleensä osallistuu siihen keissien pureskeluun, varsinkin jos on pienempi niin kuin edellisessä oli, niin se oli hyvä siinä mielessä, että se semmoinen sparrauskulttuuri tulee ja se taas syventää sitä tiimin yhteistä maailmaa. Niin, sitä kautta myyjällekin tulee turvallisempi olo, kun hän ymmärtää, että hänellä on ne tapaamiset, hänellä on fiksu kanta ja hänellä on tuki siihen kotiuttamiseen. Niin kyllähän se onnistumisen edellytykset on aika hyvä mallilla. Ja sitten on tietysti siinä kentällä, kun ollaan siellä arjessa, niin mennään mukaan. Niin kun itsekin tykkäsin käydä paljon siellä, niin ja mielellään vieläkin tulevaisuudessa käyn tietysti, niin silloin on ne onnistumisen mahdollisuudet todella hyvällä tasolla. Tehdään yhdessä hommia. Yhdessä hommia. Ollaan se wingmani siellä ja mä oon itse ollut siinä, kun mä menen sinne arkeen sen myynnin kanssa tai myyjän kanssa, että mä haluan niin kuin kysyn aina, että mikä mun rooli on, koska jos mä menen sinne tietyllä tavalla sillä, voisiko sanoa napit tiukkana, että meikäläinen hoitaa tämän homman, niin kyllähän se ei se monta kertaa mukaan ota mua. Ei, auttamassahan sä oot siellä. Juuri näin. Joo. Se on yhteinen tulos. Kyllä. Ja kun nämä mallit on niin kuin tietyllä tavalla kunnossa, että kysyn aina monesti, että kenen mukana mä oon niin kuin tulevilla viikolla, niin kyllä sieltä alkaa tulee niitä sitten. Myyjä pitää huolen tietysti siitä, että heillä on tarvittavat käyntimäärät, myyntimahdollisuuksia on tietyn määrän, onko se sitten kappale tai euromäärä, jokaisella omat tavat. Mutta sitten se, että kyllä mä uskon fiksuun järjestelmään eli CRM:ään, että se on myyjän ainoa työkalu mun mielestä, mitä muuta ei pitäisi olla. Hän täyttää sinne aktiviteetit, olemassa olevat voisiko sanoa aktiiviset keissit ja totta kai kaupat sitten, mitä tulee. Joo, se on hänelle se työkalu. Ja sitten se on myös firmalle. Joo, ilman muuta se on tärkeää, että organisaatio pitää tietää ja tiimi näkee. Ja myyjille käyttänytkin semmoista termiä, kun joskus tietysti marisee siitä, että miksi tätä nyt pitää käyttää. Kyllähän muistaa, no A, sä et muista ja B, niin millä sä kerrot muille sun hyvän työn tulokset. Niin siinähän se oikeastaan on. Ja kun monta kertaa kulttuuria johdetaan joidenkin symbolien kautta. Symboleja. Jotain, mikä liittää ihmiset yhteen, ehkä rituaaleja. Ja monessa myyntikulttuurissa on jotain. Joissain paikoissa kilautetaan kauppakelloa joka kerta, kun tulee tilaus, ja jossain juhlitaan onnistumisia tietyllä tavalla. Niin onko sulla ollut jotain semmoisia symboleja tai rituaaleja matka-aikana? No, mä oikeastaan aina toivon ja halusinkin, että myyjä soittaa ihan saman minkä kokoinen kauppa, niin soittaa ja kertoo sit onnistumista. Sitten me kiljuttiin yhdessä puhelimessa yleensä ihan pienikin onnistumisia, koska onhan sillä iso merkitys. Niin. Ja sitten totta kai juhlistettiin niitä sitten meidän myyntipalavereissa. Ja kyllä mä nostin sitten, jos oli koko yrityksen kuukausikohtaamisia, niin sielläkin esille sitten
asiantuntijaorganisaation onnistumisen lisäksi sitä myyntiä, että tämmöisiä kessejä tulossa. Että on pieniä juttuja ja sitten on semmoinen, että se kahdenhetkinen pieni kohtaaminen esimerkiksi lounaan merkeissä, sillä on järkyttävä iso panos siinä, että miten henkilö kokee sen, että et miten mä näen hänet. Tietysti. Ja miten mä oon siinä lähellä koko ajan saatavilla. Eihän se nyt tarkoita sitä, että mä joka päivä niiden kanssa nysvään nuhjaan siellä nurkissa, vaan se, että kun ne soittaa, ne tietää, että ne saapuu. Kyllä. Se on se iso juttu siinä. Se on mun mielestä valmentajan tehtävä. Mutta mä haluan korostaa, että sitä vaatimustasoa ei saa laskea missään vaiheessa. Ei, ja tämä kulttuuri lähtee laskemaan siinä kohti, kun sä et enää johda sitä. Mm. Ja kyllä se, miksi me puhutaan nyt niin kuin myyntijohtajan näkökulmasta ja voittava myyntikulttuuri, niin olisi hyvä, että se myyntikulttuuri olisi se, joka on vähän enemmän ratkaisukeskeisempi, eteenpäin katsova, kehittyvä, koska sitten se voi olla ajuri sille koko firmalle, että muutkin osa-alueet kehittyy. Kyllä. Ja tästä aiheesta voisi jatkaa kuinka pitkään. Loppuun minua kiinnostaa kuitenkin vielä tietää, että joko sulla on suunnitelmia, että mitä sä rupeat seuraavaksi tekemään vai? No kyllä minä nyt myynnin parissa tulee aina, se on ihan selvä, mutta ei ole mitään lukkoa lyötyä, mutta kyllä tässä kaiken näköistä. Setä virittelee. No muutama harmaa on, mutta ei se. Joo, mutta ne kohta kuuluu siihen malliin ja kuuluu ikään jo tässä vaiheessa. Että ei tarvii enää ääntä korottaa. Ei, sanotaan näin, että siitäkin on joskus ollut puhetta ja myyjät on sanonutkin, että kun sä et koskaan huuda. Mä sanon, että en mä jaksa, että mä hermostun vaan itse, jos mä rupean huutamaan. Mä oon huutanut ihan tarpeeksi aikana. Niin. Kiitos, kun tulit vieraaksi. Kiitos, tämä oli ihan mukava keskustella. Voitaisiin vetää vaikka toinen samanlainen. Näin me tehdään. Katsotaan, missä kohti tulee seuraava. Juuri näin. Kiitos. Kiitos. Näin ne valot himmenee. Näin valot himmenee. Kiitos.